Moikka moi ja tervetuloa tekemään makrame-avaimen perähelmelle. Tarvikkeiksi tarvitset makrame-lankaa, avainrenkaan, sakset, viivoittimen ja teippiä sekä helmen. Vaihe 1. Lankojen leikkaaminen. Leikkaa 70-senttisiä lankoja, yhteensä 4 kappaletta. Jos teet ensimmäistä kertaa makrame-avaimen perää tai solmusi ovat hieman löysempiä, voit leikata vähän pidempiä lankoja, vaikka 80-senttisiä. Vaihe 2. Aloitussolmujen teko. Valitse langoista yksi ja laita langan päät kohdikkain. Näin sinulle muodostuu langan toiseen päähän niin sanotusti silmukka. Laita tämä silmukka avainrenkaasta läpi ja käännä se 2 muun langan päälle. Huomaat, että avainrengas jää lankojen väliin. Tämän jälkeen laita sormet silmukasta sisään ja vedä molemmat langat siitä läpi ja kiristä. Tämän jälkeen lankojen päät jäävät vielä kohdikkain. Tee tämä sama asia 3 muullekin langalle. Kun olet kiinnittänyt kaikki 4 lankaa avainrenkaaseen, käännä rengas ja kiristä kaikki aloitussolmut. Vaihe 3. Teippaus. Ota pieni pala teippiä ja teippaa avainrengas pöytään kiinni. Näin sinun on helpompi tehdä avaimen perää. Vaihe 4. Kohosolmut vasemmalle. Ja 4 lankaa oikealle ja 4 vasemmalle. Ota 4. lanka oikealta. Tämä sinulla on runkolanka, johon solmut tehdään. Ota viereinen lanka, se on solmulanka. Vie se runkolangan yli ja tuo tuolta välistä ja kiristä. Samalla langalla sinä teet aina 2 solmua, jonka jälkeen siirryt seuraavaan lankaan. Kohosolmuja on tarkoitus tehdä salmiakkikuvioiseksi. Tämän vuoksi runkolanka osoittaa koko ajan hieman vasemmalle alaviistoon. Tee kohosolmuja vasemmalle päin niin kauan kuin lankoja riittää. Vaihe 5. Kohosolmut oikealle. Ota 4. lanka oikealta. Tämä sinulla on runkolanka, johon solmut tehdään. Ota viereinen lanka ja vie se runkolangan ali. Tämän jälkeen runkolangan yli ja kiepauta tuolta välistä ja kiristä. Tännekin puolelle teet aina samalla langalla 2 solmua. Solmuja on myös helppo purkaa. Jos et ole tyytyväinen solmuun tai siihen, miten lanka solmun yläpuolella menee, kuten minä tässä tilanteessa, voit aina ottaa langasta kiinni, vetää ja purkaa solmun. Mielestäni lanka aukesi. Kiristän sitä hieman ja teen solmun kuten aina aikaisemminkin. Tee kohosolmuja oikealle päin niin kauan kuin lankoja riittää. Vaihe 6. Helmen laittaminen. Jaa langat puoliksi niin, että sinulla on molemmilla puolilla saman verran lankoja. Ota 2 keskimmäistä lankaa, laita päät kohdikkain ja kieritä ne yhteen. Tämä helpottaa sinua laittamaan helmeä. Laita helmi langan päihin kiinni ja lähde pyörittämään helmeä. Kun saat langan päästä kiinni, vedä langat helmestä läpi. Vaihe 7. Kohosolmut oikealle ja vasemmalle. Ota vasemmanpuoleisin lanka. Tämä sinulla on runkolanka, johon solmut tehdään. Jotta salmiakkikuvio muodostuu helmen ympärille, pidä runkolankaa koko ajan oikealle alaviistoon suunnattuna. Tee samalla langalla aina 2 solmua runkolankaan, aivan kuten aikaisemminkin. Tee solmut 3 langalla runkolankaan.
Tämän jälkeen siirrytään työn toiselle puolelle. Ota työn toiselta puolelta oikeanpuoleisin lanka. Se on sinulla runkolanka. Pidä se suunnattuna vasemmalle alaviistoon päin. Yhdistä salmiakkikuvio tekemällä kohosolmut vielä yhdellä langalla. Vaihe 8. Kaksoistasosolmut reunoille. Solmuun tarvitset 4 lankaa. Langoista 2 jää keskelle. Vasemmanpuoleisin menee 2 langan yli. Oikeanpuoleisin menee kaikkien näiden lankojen ali ja tulee tuolta välistä, jonka jälkeen oikean ja vasemmanpuoleisesta langasta vetäen kiristetään solmu. Solmu tehdään samalla tavalla paitsi päinvastoin. Oikeanpuoleisin lanka laitetaan 2 langan yli, vasemmanpuoleisin lanka laitetaan kaikkien näiden lankojen ali ja tuolta läpi ja kiristetään molemmista langoista. Samanlainen kaksoistasosolmu tehdään myös työn toiselle puolelle. Vaihe 9. Kaksoistasosolmu keskelle. Ota 4 keskimmäistä lankaa ja tee jo tutuksi tullut kaksoistasosolmu keskelle. Vaihe 10. Kohosolmut oikealle ja vasemmalle. Ota vasemmanpuoleisin lanka. Se on sinun runkolankasi. Pidä se kohdistettuna oikeaan alakulmaan. Tee kohosolmuja runkolankaan yhteensä 3 langalla. Siirry työn toiselle puolelle. Ota sieltä oikeanpuoleisin lanka. Se on sinun runkolankasi. Pidä tämä runkolanka osoitettuna vasempaan alareunaan. Tee kohosolmut 3 langalla. Tämän jälkeen yhdistä kuvio tekemällä kohosolmut vielä yhdellä langalla. Vaihe 11. Päättelylangan leikkaaminen. Leikkaa päättelyä varten 30 cm pituinen lanka. Vaihe 12. Päättelyn tekeminen. Päättelyn voit tehdä niin, että työ on edelleen kiinni teipillä pöydässä. Tässä esimerkissä tehdään päättely niin, että työ on toisessa kädessä. Päättelylangasta on taitettu toinen puoli 8 cm pituiseksi. Langasta muodostuva silmukka on laitettu työn päälle. Pidempää langan päätä pyöritetään lankojen päälle, tässä esimerkissä 4 kertaa, ennen kuin langan pää laitetaan silmukasta läpi. Pidetään siitä kiinni, etsitään langan toinen pää ja vedetään sieltä niin kauan, kun langan toista päätä saadaan piiloon muiden lankojen alle. Vaihe 13. Lankojen leikkaaminen. Päättelylankaa voi tarvittaessa leikata lyhyemmäksi. Muut työn langat leikataan haluttuun pituuteen. Tässä esimerkissä langat on jätetty 7 sentin pituiseksi. Kiitos videon katsomisesta ja käsillä tekemisen riemua jatkossakin.